Tässä on Suomi. Suomen rataverkko on 6000 kilometrin pituinen. Suomessa lainsäädännöstä vastaa eduskunta. Liikenne- ja viestintäministeriö ja sen alaiset virastot vastaavat rautateitä koskevan lainsäädännön valmistelusta ja lupahallinnosta. Myös EU-tasolla tehdyt päätökset vaikuttavat kansallisen lainsäädännön ohella Suomen raideliikenteeseen. Liikenne- ja viestintävirasto Traficom on liikenteen ja viestinnän lupa-, rekisteri- ja valvontaviranomainen. Virasto edistää liikennejärjestelmän toimivuutta ja turvallisuutta sekä vauhdittaa digiyhteiskunnan kehittymistä. Rautatieliikenteen ohjaus- ja hallintapalveluita tarjoaa Finrail Oy, joka on osa Traffic Management Finland-konsernia. Palvelujen ydintä ovat rautateiden liikenteen ohjaus, liikennesuunnittelu ratatyön ja liikenteen yhteensovittamiseksi, kapasiteetin hallinta, käyttökeskustoiminta sekä junamatkustukseen liittyvät matkustajainformaatiopalvelut. Liikenne- ja viestintäministeriön alaisuuteen kuuluva Väylävirasto on rataverkon haltija ja vastaa siinä roolissaan rataverkon ylläpidosta, kehittämisestä ja kunnossapidosta. Sen vastuulle kuuluvat väylät, mukaan lukien rautatiet, liikenteen ohjausjärjestelmät, asemalaiturit ja asemien kuulutukset ja laiturinäytöt. VR Group on monipuolinen, ympäristöystävällinen ja vastuullisesti toimiva matkustuksen, logistiikan ja kunnossapidon palveluyritys, joka on kokonaan Suomen valtion omistama. Se tarjoaa joukkoliikenteen palveluja kaukoliikenteessä ja lähiliikenteessä sekä kuljettaa tavaraa raiteilla ja renkailla. Konsernin vastuulle kuuluu sen oma henkilöstö ja VR:n junakalusto. Kaukojunia kulkee päivittäin noin 250, lähijunia noin 900 ja tavarajunia noin 300. Ratojen rakentaminen ja kunnossapito ovat Väyläviraston vastuualuetta. Väylävirasto toimii sillä budjetilla, jonka eduskunta ja liikenne- ja viestintäministeriö sille myöntävät. VR Group puolestaan on osakeyhtiö, joka ansaitsee rahansa asiakkailtaan. Lähdetäänpä pienelle matkalle Turusta Helsinkiin. Noin 90% Suomen rataverkosta on yksiraiteista. Yksiraiteisella rataverkolla on ohituspaikkoja lyhyimmillään 10 kilometrin välein. Yksiraiteisuus on yksi suurimmista haasteista junien täsmällisyydelle. Jos rataosuudelle tulee viivästys, siitä syntyy ketjureaktio, joka vaikuttaa aikatauluihin pahimmillaan tuntien ajan. Kohtauspaikkojen välit on suunniteltu tarkasti, mutta ne ovat melko pitkiä. Tämän vuoksi liikennettä on vaikea tasata ongelman sattuessa. Kaksiraiteisella radalla ongelmat eivät kasaudu niin helposti, mutta radan rakentaminen on erittäin kallista. Kaksiraiteisia ratoja ollaan kuitenkin tälläkin hetkellä rakentamassa jonkin verran. Nopeuksillakaan ei liikennettä ole kovin helppoa tasata. Junien maksiminopeuteen vaikuttavat muun muassa ratojen kunto sekä tasoristeykset. Jotta junalla voidaan ajaa 140 kilometriä tunnissa tai yli, tulee kaikkien tasoristeysten olla varustettu puolipuomilaitoksilla. Tasoristeykset aiheuttavat siis pysyvän nopeusrajoituksen. Liikenteen sujuvuuteen vaikuttavat merkittävästi myös väliaikaiset nopeusrajoitukset, jotka liittyvät ratojen vaihtelevaan kuntoon. Miksi matkat sitten viivästyvät? Yleisimpiä rataverkolle ominaisia häiriöitä ovat kiskoviat, sähköradan viat ja ohjausjärjestelmän viat. Näistä vastaa Väylävirasto. Turvallisuus on aina tärkeintä. Jos matkalla ilmenee jokin vika tai häiriö, toimitaan sen mukaan, mikä on turvallisinta. Tämä taas puolestaan vaikuttaa täsmällisyyteen. Muita liikennöintiin liittyviä häiriöitä ovat muun muassa kalustoviat, junan valmistelun häiriöt ja henkilöstöön liittyvät asiat. Näistä vastaa VR. Lisäksi on ulkoisia häiriöitä, joihin ei välttämättä voida vaikuttaa, kuten onnettomuuksia, ilkivaltaa ja äärimmäisiä sääolosuhteita. Häiriöt ketjuntuvat helposti ja viivästyttävät matkantekoa. Häiriöt saattavat aiheuttaa ongelmia moneksi tunniksi eteenpäin. Helsingin asemalla liikkuu arkivuorokautena noin 1300 junaa. Pääkaupunkiseudun junaliikenteessä Helsingin seudun liikenne HSL on VR Groupin asiakas. HSL suunnittelee ja järjestää joukkoliikenteen HSL-alueella ja tilaa junaliikenteen palvelut VR:ltä. VR operoi HSL-alueen lähiliikenteen lisäksi myös lähiliikennettä omalla alueellaan Lahden ja Riihimäen sekä Tampereen suuntiin. Yksiraitisesta verkosta ja siitä johtuvista ongelmista huolimatta VR:n junat pysyvät hyvin aikataulussa. Kaikille, paitsi ulkopuolisille häiriöille, voidaan tehdä jotain. Riittävän budjetin avulla Väylävirasto voi esimerkiksi kunnostaa ratoja ennakoivasti. VR voi varautua ongelmiin esimerkiksi hyvällä liikennesuunnittelulla ja kalustoa kunnostamalla.
Päättäjiltä vaaditaan pitkäjänteisiä päätöksiä ja ennakointia rataverkon kehittämisessä. Rataverkon kehittämisen pitkäjänteisellä suunnittelulla ja riittävällä budjetoinnilla edesautetaan ympäristöystävällisen raideliikenteen kasvua ja että junaliikenne on sujuvaa sekä turvallista myös jatkossa.